Hirvi. Hampaaton läski on maistamassa Andy Saps Vire Riesiä. Jahas, eli nämä pitäisi olla sitten tulisia. Ja toi Andy Sapsihan on se lätsä suomenkieliseltä nimeltään. Kyllä tää vähän semmonen tulinen tuoksu tulee. Ja hyvin on muuten jauhetta päällä. Hyvin punaista. No, maistethan. No en mä mitenkään älyttömän tulisia ole. Ehkä Firi on tuossa vähän liioiteltu. Mutta on näitä kuitenkin sen verran, että ei välttämättä ihan kaikki vauvasuut pysty syödä. Maku on silleen ihan semi-ok. Olisin itse naksutta ei oikein mennä maistua miltään tuo jauhe peittää. Peittää kaikkea alle. No. Voi näille arvosnaksi antaa kuitenkin semmosen 3/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin juotetaan pieni spruitti. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on moro.